GL. Oi, paska! Joo, me tehdään sama. Hyi saatana! Mennään että buppe, eikä niin voi saada tapomassa. Buppe, eli mennään. Mä tarvitsen meidän seulle. Niin, missä sen on? No ei ne meidän blue auta. Vittu Luxel 50. Menetin kolme lästiä, Rotward. Tai niinku kolme lästiä, vittu ekspertti niistä. Rotward. Äreen Tukadoran sieltä. Tukadoran teille. What the fuck on tenemmäs? Tekeni varmaan. Vittu. Tötti tuuttaa minä vesi mulle enkä kyppöön. Ei ole taas mitään tämän yllätys sen puolen. Miten me muuten tätä varmaan hävisi, mutta me menetin ihan vittusti expaa ja meni jo näitä, koska me oltiin jotain viilve penistä viemässä. Sun puheessa hiukan pätki. Vittu, älä mene, mä oon vielä level 1. Olis kenen puhe pätki? Sun tais olla. En tiedä kenen mä. Minulla ei. Mun nyt ei pysty. 7 kriittisiä sillä se, että tää sai sen first bloodin. Jo puoli levelin jälleen se ei muuta. Tapat sen, niin pääset tasoihin. Ei me tapaa, kun me on koko ajan puoli levelin jälleen. Niin oli 4 levelin menoa. Jep. Ihan hyvä CC oli kyllä niillä, kun tappuu. Mä tosin jo siihen valpeen. Ei pitäis olla. Meniks se painaa tässä viileä? Mä oon samaa mulla nyt nykäs. Come on! Ah, misklikkasin vielä tunkin. Tähdeksi vieläkin puhe. Ei. Mitä? Miksi sä painat hiili? Voiks Luxi jänkällä? Hiilin! Ei vittu, sun meni puske. Tää Luxi on perseestä. Jos antaisin tulla vähän. Mitä sä sanoit? Käyttikö auto hiilin? Ei, ei käyttänyt. Joo, vittu GG. Pölli se vittu iso kriikki siin vittu. Kuulla satana huora. GG. Siellä oli sen visioni. Mistä minäkin mietin? Aika heittää triihin, mutta park. Tää huora on level 6. Onko sellaista? Mikä vittu? Me kuolin. Ei me. Mä alan mennä. Oho, mitä? Ryöstä. Vittu. Pitäis kuolla. En halua, sitä on tässä neljäs. No, en kuollut, saa mutta ne feilasin. Olekaan ne tuplaneet. Satanen vielä sidestone.
kuskin kanssa. Minä mieluutin kummallista kuskissa. Päränkää päkkää nyt. Aha. Mä tuun toppiin, pidättelen sitä siellä jotakin maskaa. Ei onnistu, mulla ei ollut mana, mä en saanut killin muuta, mulla on mana viidellä. Tietysti mitä mä teen vittu. Mä otan toisen blue buffin. GL. Kasiksi oli ainakin äsken botissa. 2 sekuntia siinä. Pörni menee just nyt täältä perhaan. Ja Lux tulee sinne bluelle. Tiedosta ei tulekaan. Tulee. Pakee siinä vartamassa jotain. Tuleeks? Ei se Lux tulekaan sinne. Ota visotas. Lucian varo. Mun pitää olla varovaisempi, sen mä nähtiin, että sä sain. Mä oon ollut liian, että se on tullut. Aika on varten. Hei. Mä tuon, onks tuon gankkäsen kohdassa? Please, I can play this game. Tehdään jotain mielenkiintoista. Loute. Niin on biologi. Silleen varten nimittäin taas. Ultaassa, ultaassa. Tulee hyvä paikka. Täällä on nyt. Botti vois gankkia, täällä on aika lovee. Onko sille flashia? Vittu. Ja vittua. Älä puske vielä, että mä saan kutosen tosta veivistä. Typ. Ei voisi tulla hakemaan se kunnon vittu. Mulla on usulti heistä. No vittu, minulla ei ole yhtään mitään. Ei damage, ei mana, ei. Ei yhtään mitään. Peinellä ei ole ulti. Ei kun flashia. Onks ne botis vardit? On niillä. Niillä on 4 vardia. No, just Leona menossa vardi. Nyt se on vasta laittaa. Mutta Veine kävi just tossa samassa. Nyt mä ajattelin, että olisi voinut olla. Tää näissä ei oo kummassakaan. Mulla ei oo teille. Meillä ei oo mitään. Rei. Drakoni. Siihen me raiskattiin ne pyssyt. Mut fukt. No meni. Niin sä oot sitten sassista. Hullu. Tuu. Lohikselle. Repot riot. Onko smaittia? Tai tää menee taas jollekin luksi ultille. Nice. Nice, mitä vittu. Pesa auta. Aukuisella menee jo hyväks tää. Ei se viimeisen uuden hyväks. Taas laittamisen se ei anna hyvää. Aika älä tykkää kattaa pottua ja tulee varmaan mun luo pinnaamalla. Yksi.
Vittu, me on kriiliä, me pysyn leilemään. Nytten niillä on koko potissa vaikka. Tulee yksi kerran, niin ne on vittu posissa ja varrea koko jumia. Vau, ne inflasio on jossain tossa 15 paikkeilla. Mä lukitan sitä redi just. Jätti plastikin. Opas se. Report. Report. Ei ollu maa, kuuluu. Kato sitä helmiä. Sori, en kyllä tajunnut shieldaa sun. Nyt. Aika vaardaa ala puske. Myöhäistä joo. Ai vittu, tää oli kyllä. Taasikki, pääsit. Ala nyt helvetti. Jos ne vaan ihan suoraan, niin sit jos saattanut. Kato vaan ne kriitit, mulla ei oo mitään. Kasiksi ei ala jonotu. Jätit mut sitten yksin tän. Kiitti. Se on vähän expo sinne. Ne niin. Kulttaa sieltä sinne hurkkiin. Voisi vaikka ihan mili. Sillä on reikki, mutta sekin tee meitä puoliaista. Vielä 10 report. Vituksi mitään pitää. Kato vaan. Onko se vaan peilalla kolme? En tiedä. Missä on ulti? Mulla ei ole ulti. Tää missä? Tää vittu se missä? Tää mitä se sitten? Se on BMW. Hyi, kato kun Garen flashia kattoo ja päin ja... Veenellä on flashi nyt. Jos se onkin. Joku secretly we are gay. No, ottaa mun redi, ottaa mun redi. Edelleen varo. Kyreliä. Mulla on TP siellä varmi. Report. Not enough CC. Jeren. Otetaan to. Jeren first rider. Jeren tuli estää mut overin saatiin. Kiitä lähtöreli. Mitä heikki vai no? Meni ajatukset taas ihan vituiks. Mä yritin exhaustaa sut ja antaa Veinelle siellä. Mä käyn posessa, mulla ei vaardeja. No, Nobi et saanut sitä. Vai ne? Tajusin just, että mulla on money income runnet, eikä mitään tankki. Minkä tuo supportilain? No niin. Isku intensite ja chako. Eikä kolme. Ihan vitun tuonne, kun olet siis 2-3. No, mitkään niistä. Jees. Tuli sen midi, kun on ulti. I like getting a lot of money. No tuo tuohon näin, se savu taas. Se vitus. Tulee tänne. Olen vittu, ei vittu sitten.
Ois voi olla kilto. Otetaan Nyt täytyy voi sanoa, että ei ollut hyvin pelattu. Nyt oli hyvin. Siitä tarvitsee pelata. Joo, kilta jos käännä tulee. Ai siellä on joku semmonen. Mä katsoin just listan kraa, kun toi kasiksi hyppää tuolta. Se ei pystynyt klikata oikeesta. Niin, kun se klikkas muuta, mutta käytin hiiri. Se on kun tupla V-tä, mut kun mä olisin edessä, niin ei se mene mun läpi se yli. Joo, report hacks. Vittu tää hacksää tää vitu skriptuksi saada. Sillä ei ollut visio nimisi, mutta sillä on hafutsella. Yyy, satana! Eikö sillä 2 HP luksi ultin jälki? Vittu, se on huono! Mitä vittu, sä oot siellä nyt ilmassa? En päässy yli! En päässy yli! GG report. Miten menit sinne? GG feed, vittu, 422. Oot se nyt se meidän feed meni? Mä otan meille Mikaelin. Ota vaan. Kun on tainnut kuitenkin Luxi ja Leona. Mulla on Raitius Glory, päästään hyökkäni niitä kimppoikin lujaa. Ja mulla on antai tää mikä... Mikä tää nyt on, talismaani. Se Rune King, en mä vaan niinkin. Se sulla ole. 15 sekuntia ulti. Me voi ostaa Mikaelisi jos et haluaa. No, sun... Joo, mut eikö se... Aika Vard. Mä kredittiä Eurooppalla parempi tää, elikkä Luxin ultiin purkkaan. Mikattava sieltä. Niin on niinku kiva se esitettä toi. Ei toi Mika olisi kapaa. Joo, mut kumpikin. Kappa kaikki teet vaan vittu. Mä vielä köyhä. 6 activate me supportille ja sitten hakkaa vaan näppäimistöstä kaikkee. Tuntuu niin, pela 100 pohjaa saa. Mitte he lauta? Shit. Ai saa tämmösen osu. Tulossa sinne. Coming! Eikö pärssisit? Ne oli kääntyny jo. Ei kiinnosta se kääntys on vaan etänyt tässä. Ai ja tulos! Tuu mun ultiin toki! Niin ka vittu sit kuole nyt ilmi. Halleluja! Kiitos. Eikin haluu jotain Mikoassa tän report. Mä yritin, mutta mä en pysty. Oi! Tyyhyi saatana! Ups. Mä yritin flashaa se yli, mä en sen no niin, flashaa. Me otan torni sun. Me otan toisen. Ja kolmen. Me tornin mukana. Siis tulee ja neljännen. No emme sitä enää uskalla ottaa. Vittu, siinä oli jännä. Laitetaan pois, laitetaan pois. Laitaan. Eikä lähetä. Ja haluan vielä yhden torni shotin. Irelia Mechanics. Ottakaa nyt se turretti nopeasti tai te kuolette sit. Ja haluan kuolla Luxille. Koska se on kivaa. Ai vittu, mä haluan poistaa. Mä tuun pelastamaan teidät mun talismaanilla. Tää on aika ahdeet vapäin. Mä olen kertoisin 5 tuntia. Hauskaa, en tykkää. Pyöri kyllä. Pekalli, midi. Mä otan tuolla. Mä haluan levi. Mä otan XP-t. Jos seuraavalla takia saisit Real Deforcen. Yleensä on lopuksi Trinity Parisella Irelina. Joo, Kärni vaikka mä olisin jonnekin joo, pahku, laisti eli vaan. Niitten redispawnas. Olin tripla Dorania sinne. Pumppi. Arenne ei paljon hyötynyt FPstä. Aina ei. Loppa minkäs osa. Toi ei julmana taa tulleen. Kumpi tällä jännalla kannattaa maksata tokana Q vai tuplave? Tupla, tupla. Tupla V slow V.
Jep. Määrä maksaa tuu kolmantena, pitää loppua. Niin, sillä ei oikein voi mitä. Sille. Tai no voi, riippuu mitä. Kahdeksan on edellä, otte se. Voisi tulla kai tekee joku hieno känkiä. Pottimissu. Siksi tulee sellainen medium, että on counter-känkiissä. Ulkoot. Mä käyn varten. Oikeastaan tän vei vieläkin. Typ. Mä oon tulossa. Tonaana, Bottimissu. Tää on tullut tullut. Siellä on joku kolaton. Ei sieltä tullutkaan ketään, missä haluat tappaa itten. Tullut. Vaikon ei mennä. Midi. Ei mennä. Eikö? Vieläkin jaa, siis jep. Koitin taas eksausta tän listan. Joo, report mute. Kuolenhan. Jos luksi ultaa, niin me painaa alta sinä leijä. Tää on ulta siltä. Ei se juttu ole. Saa nähdä, ei tääks me ottaa tuota. Meme toppi. Irelia juoksi. Se luksi tota parvia, niin... Joka tuolla juussalle. Etäkään nyssä. Ettäkö? Mulla on hiilikin vielä. Neljäs maitti. Kyllä sen omassa tee meilläkään. Tulisikohan noilta kohta surrenderi, tää alkaa näyttää aika rediltä. No mä tarvitsen Mercurial Protein Artesit tähän ne osiin tilanteessa. Sieltä puuttuu pinkki mobilta. Hullu ainakin. Hullu. Sama. Vai mitä vittua? Tuo käy. Pelottava se on. Nyt te hullu voit jäädä vaikka ihan rauhassa luksi, ei kun tuon Leona ulti. Onko mä sotta kaikki sen? Mä oon menossa jo, mä oon tuon varten pois eka. Jaksiaks se sua hänen? Taatusti, uskoen. Tosi kuolee nopeasti. Rastin sun farmias. Mä en ymmärrä, miksi se jäi siihen edes. Aika nappu tällä peli. Probate. Haluatteko nähdä taikatempoa? Tätkäät heti, kun mä aloin teleporttaa. Oletko sä nähdä taikatempoa? Ei oota, ei, 5 sekuntia sit me näytät eteenpäin. Oho, näytäks mennyt taikatempun? Wow! Teach me master. Siin se oli. Oli hieno. Hirve taikatempu. Osui miekka siksi. Ne portsiut vaan. Mennette, tukse ignite. Hyvä, te peilaatte tuon, mitä mä tein äsken. Peilatti. Trullaus. Ui saatana. Muu, Janna meni siin. GGVP. GG Lucian.
GG. Mä ajattelin tän toppipuoreen. Nice. Se oli vahinko. Ei toho pitänyt mennä. Se piti mennä tuohon, ei tuohon. Patiskaatti uutensa. Enkeenpäs kymmenen vittu. Kroppa. Mä yksi kerralla, mulla on ihan väin hopea. Niille ei oo kolme luntia. Neljä kasiksi käytti, mut Veinon, Karen ja Leona lei ja Unsi. Käytti minun VM-ykseen. No mie takasi. Ota se. Me haluun rahaa. Antakaa mulle yks tonne. Ei Luciano, et tonne. Pitäisköhän meidän lopettaa trovaa, niin... Sinne, sen takia se saudi täyneen. No, se me saa jo hullu aina splittus saamassa. Ihan aina vittu. Jos AD-käyrä pitää tuolla tiimin luona, ei... Vittu, kun mitissä, kun meillä on inhi sieltä. Nostaa olla sen kubikse. Mä en tästä haittaa, että don't give a fuck. Tällä lähtee penkki vaan. Aikoinen jäikytsy. Ollaan vidissä, vaikka siellä pitää tekemistä. Siis mä olin ottamaan helppoi killeen sieltä, jotka ei odottaa sinne. Susta mä en tiedä. Tulin tos niin potista, että oli aina kuka teki jotain järkevää tossa. Nyt loppui se flame, tää on trolli. Niin vittu. Missä ne pinkkispiipperit on muuten umpeetetut? Tietää, ettei näet on veinen. Pisteli appas. Piipiset kaksi on AD-kärryjä. Jumlari justiinsa. Eikös? Turha apa tätä. Ei jaksa. Se on se hyvä tuulille kestää. Noniin, mennään ottaan bottiin. Vai baroni? Mennään syödä keskisormen. Vittu sattu. Menkää vaan, me tullaan täältä takaa. Eikö mennä? Takkaa, hyvä mennä. Kuoli äkkiä.
Oliks pakko? Voi vittu. No, tapan nyt tässä. Noin, tuli hyvä mieli. Niin on täällä. Ottakaa se leona siitä. This game was cool as shit.